back in. You're going straight to hell, so you might as well agree to Scott Russell. Set me up another time. Because I'll take him out. Damn it! Take your weight problem seriously. It's time to stop pussyfooting around with so-called lifestyle changes. It's time for surgery today. Don't wait a minute. Don't try other methods. Try the GastroBand. Don't for one second think you can do it on your own. We both know you can't. Otherwise, you wouldn't be into this mess. We have a visual. Moving to engage. Target last seen heading south on Procopio Drive. At Great Ocean Highway. Then you can look like other people. Have the GastroBand inserted today and watch your weight and problems melt away. Finally, you can be happy like normal people. It's time to put down the knife. Suspect vehicle is bound for the freeway. Give up and get thin. GastroBand surgery. Remember, surgery solves everything. For those who think countries. On kytketty toimiin, niin kuin näkyy täältä. LSPD Affäre on kytketty päälle. Ja nyt this clown just crashed his clown car. Officers report an A&E incident. Target reported heading west on Great Ocean Highway. Attention all units. Backup needed. Units respond code 3. Located in pursuit.
target reported heading south on Sonora Freeway. Mä yritän mennä Target last seen heading south on East Joshua Road. Katsokaa tuota poliisimäärää, ei ole sitä vähän poliisia, mutta kolme tähtiä, ei vaan kaksi. Kurvataan tosta. Eyes on the target. Target spotted heading north on Alhambra Drive at Mountain View Drive.
shit. You jackass. Get down. Oh, shit. Oh, you. Sixth of June in a Kenworth pulling lugs. Cab over Pete with a reefer on and a Jimmy calling hugs. Wiz heading for Bear on I-10 about a mile out of Shaky Town. I says, Pig Pen, this here's rubber and I'm going to have to put the hammer down. Dispatch, purpose sight. Target last seen heading north on Zancudo Avenue at Mountain View Drive. Hey, dispatch, the suspect is on foot. You more than me. Hey, kasi yung mukbang him si Luke kawin siya ng ayos ng mga manita at tayong Tuomas sanoi poliisit mulle EUP-petsit käytössä, eli EUP-nä on noin, ai-poliisit kaikki, niin niillä on EUP-varusteet päällä jatkuvasti. Mitä nää poliisit täällä nyt tän oikein pauhuaa, kun ne yrittää mua kovasti? Shut the fuck up! Nowhere to go! Pidä! Code 8, stop! Attention all units. Officers needed. Units respond code 3. Yesterday. Crazy shit. Elikkä kun täällä pelataan, niin parhaimmillaan niin tossa on sheriffiä ja sun muuta niinku ja eikä tää on niinku sanotaan joku multi agent. Siis mä en oikein tiedä et niinku toi. Miten toi call-outti nyt oikein sitten niinku menee toi. Jotenkin toi putoo.
Joo, mä oon tässä heitellyt niinku... laitellut noita modeja tuossa pikkuhiljaa niinku. Kiinnittänyt tähän peliin ja saanutkin niitä aika lailla eli tämäkin väli esimerkiksi tuolta, niin toi on niin kuin aivan niin kuin on laitettu. Sieltä näyttää puuttuvan kinen Black Shadow. Eikä se on tossa, niin sieltä puuttuu big textit sun muu kyllä, mutta ja Benson kolmonen, Benson päkki ja...
No tätä mä en ihan tarkkaan tiedä kyllä, että mikä tää on, mutta joku hemmetin, tää ei oo kyllä mikään niinku auto eikä. Joo, täältä löytyy tosiaan, niin kuin mulla on, niin kuin, jos jonkin näköistä modia on nyt tullut, kun niitä on tuolta syövereistä netin ladattu, niin tota, muun muassa tämmöinen mönkiäkin löytyy. Niin. Ja näissä on sitten templateit ja kaikki kärryt. Eikä mä pysty niin kuin pystyn näille siitä, että tohoa voi vaikka kirjoittaa poliisia ja se on vanteet ja takapää ja top back fendersi niinku top back midille, toi on keskusta, vissiin tohon voisi kirjoittaa poliisi tai jotain niin. Näissä on tosiaan niinku se on tosiaan niin kuin kaikki. On jos jonkin, tossa on vaunua, tossa on vaunua. Täältä löytyy niin kuin mun moresta niin kuin löytyy niin kuin aivan mitä tahansa. Mitä ei löydy, niin voi sanoa, että sitä ei tarvi. Nyt tossa on joku responderi juttu, niin se täytyy tota laittaa, se on ton Blue Coastin. Mikähän tää nyt on tällä hetkellä toi Benson 3, onko se niinku täällä on näköjään kaksikin ajoneuvoa. Täällä on Riotti ja sitten Benson 3, mutta mikä toi Riotti sitten on, niin mutta eiköhän tässä pikkuhiljaa olla lupailemassa, että lähdetään tota striimailemaan ja nyt on tota video. Täällä on näköjään tämmönen. Tää on skuadi. Kunhan tähän muita livereitä sitten on tossa näköjään tommonen. Täältä löytyy näköjään sprinteri.
tähän voi silloin kirjoittaa vaikka tämän meräisun. No tonne voi laittaa sprinteri. Command yksiköt on siinä ja
mutta ei siinä mitään. Tällaisia tällä kertaa ja palataan seuraavan videon merkeissä sitten taas tai streamin. Moikka moi ja kiitos ja kuulemiin.